Se olisi Jaska morjentes. Tänään meillä olisi testivuorossa. Katsotaan aika pihalle näkyy. Ei näy. Testivuorossa. Bambula ravintola. Sihanoukville. Cambodia. Pizza. Katsotaan mitä siinä on. Kanaa. Paprikaa. Kinkkua. Sipulia. Mutta kun telkkarista tulee jotain helvetin hyvää. Lämmintää semmonen 30. Ei se mitään. Täällä kun asutaan nykyään, niin ruvetaan maistelemaan. Tästä lähtee. Joo. Ihan hyvä rapea pohja. Ei oo ihan samanlaista kuin Suomessa, mutta ei tää pahakaan. No. Joo. Kyllä se. Mitä nu antaa? Bambula Bar & Grill. Kafeteria suomalaisten pitämä. Baari. Toimii ihan. Jos ihan Okvillessä joku käy, niin suosittelen käymään lätyllä. Ihan hyvä. Makso 5 taalaa. Eli euroissa se joku 3,5. Mitä se nyt on? Ei hirveästi. Palataan astialle näihin kuviin, näihin tunnelmiin.